Morjesta vaan. Käyvää tuo vesillä vähän pyörähtäis. Viimeksi tuli niin hyvin sieltä matalikoita sitä ahventa, että mennään nyt piiskaamaan näitä matalikkoja ja luotoja. Niihin keskitytään. Kello on jo 6, niin ei ole hirveästi aikaa tässä, niin jos näitä vakiomestoja kävis. Varmat kalat. Tännehän tuli oikein komea keli. Nyt on semmoista tuntua vähän, että vois kalaakin tulla hyvin. Nyt ollaan samalla mestalla taas. Ja eka heitto. Ja mutta taas hyvän kokoinen. Tässä on taas kalaa. Ai perhana se irtos. Se oli varmaan joku 1,5 kilon ahven. Pikkasen harmittaa. No, täällä on kyllä lisää vielä. Ja aset joku otti. Ei oo ihan niin iso kuin se ensimmäinen, mut on tää ihan paistikas. Hyvä. Puotin ton jikipän painon 5 grammaa takaisin. Äsken oli 6 grammaa, niin sekin näköjään vaikuttaa aika paljon. Joo, tää jäi tää siima nyt vähän liian lyhyeksi tää. Piti vaihtaa kokonaan siimat eikä kotona ollut muuta kuin 0,10. Tää ei nyt oikein... Oho! Nyt on iso! Tää ei nyt oikein lennä niin hyvin. Onko tää auki? Tais olla. Ihan siellä. No. Äläs vie mun jigiä. En tiedä mitä siinä on. Vesiä vähän osumaan. Limatuupi takaisin. Mikäs sieltä otti ihan veneen vierestä? Ahven. Oi oi. Bilettä pöytä. Ei tässä kohtaa kyllä kovin pientä ahventa ole ollenkaan. Viimeiskin oli niin hyvää kokoista. Tiedän, vaikka nyt teki tulisi ihan kelpo saalis. Kokeillaanpa tuota syvän suunnasta. Jos se sieltä vaikka antaisi. Tuollakin tuolla vähän kauempana näyttää olevan. Syötti kala liikkeellä, kun noita kalatiiroja parveille. On vähän semmonen luonnon kaiku luotain. Monta kertaa tullut niistä paikoista hyvät saalit. Taas ihan köllikki. Ioi, perästä tuli lisää samaa kokoa. Huhu. Tää on komea.
Se on jo aikamoinen jytky. Näitä kun tulisi lisää. Se tuli ihan parvi perästä samankokoisia. Nyt on saati hyvä. Tää jos on ahven, niin on muuten melkoinen kyllikkä. No ei. Tällä ei käy aina kun vähän innostuu. Kyllä tommosen isomman ahvenen perää kun ottaa, niin kyllä sitä äkkiä kuvittelee, että tääkin on ahven. Mutta kun nää parvet pyörii täällä ympäriinsä. Kyllä on livemiehillä helppoa. Näkis heti missä suunnassa ne on. Tää on tämmöis lottoamista, että viskotaan joka suuntaan ja välillä osuu. Ei ollut sellaista ilotulitusta tässä kuin viimeksi. Muutama hyvä kala tuli kyllä, mutta jatketaan matkaa. Kokeillaan tohi mennen tästäkin. Tää on aika varma paikka tässä, mutta koko on yleensä pientä. Kyllä tästä joskus semmoista 300 grammastakin osuu. Mut harvemmin. No nyt tais osuva just se vähän parempi. On se ihan ruokakoko. Joo. Ihan tämmöstä sopivaa. Sopivaa pannukokoa. Tää on syönyt jotakin. Täytyy olla salakka. No, tällä selällä on muutama hyvä luota. Mennään pommittamaan niitä nyt. En tiedä, tosi hiljasta on. Ihan muutama kala vaan tullut tästä. Joka paikassa tuikki tätä syöttiä, mutta ei vaan tuu mitään ahventa. Varmaan joka kymmenes heitto tästä joku tapahtuma. Kyllä tuossa äsken vähän joku isompi oli hetken kiinni, mutta se ehdotus. Jekin vaihto näköjään auttoi tällä kertaa. Eka heitolla ottiko vaihto jeki. Laitoin tämmösen vaaleapatsan ja kultahille. No se otti kokonaan. Kyllä ne on joskus tarkkoja tuosta väristä. Jos vielä saisi viime hetkenä ahvenen tästä revittyä. Aika laiha tuo saalis on vielä. Kyllähän niitä alkoi löytymään. Aina se onni kääntyy jossain vaiheessa. Joo, nyt löytyy hyvä pesäkin. Tässä on useampi karikko tässä vieressä. Vedenalaisia karikoita. Ai että, kun on hyvän kokoinen. Oi, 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 oi. Ai, ai, ai. Kunnon pötkylä. Harmi kun loppuu kot kamerasta akku. Unohin nimittäin kuvauksen päälle yhdessä vaiheessa, kun ajelin veneellekin. Taas naukas. Ihan komea köllikkä taas.
Tulee ihan kyyti. Kyllä kelpaa. Se on tosissaan nyt näköjään päivän väri tämä kultahilen valkoinen. Nyt on iso. Onks tää... Ui... Ja ei vielä näkemään. Varmaan lähemmäs 40 senttinen ahven. En sano mitään. Mutta kun uutta matoa koukku. Nyt on taas vähän vauraampi, mutta ei mikään 40 senttinen enää. En tiedä, on tää kyllä. Kyllä on yksinä haave, mitä vaikeeta. Ei tässä kovin iso olla. No joo, hyvä. Sopiva file koko. Ihan veneen vierestä otti. Potti kasvaa. Ei tästä ihan tyhjin käsin lähetäkään. Tässä alkaa kohta lähtemään poispäin. Sen verran matkaa tuonne rantaan. Ai, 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 ai. On melkoista mötkyä. Se on GoProssa. Ei oo nää yhtäkään tolppaa akkua. Ei oikein tätä itse kalastusta saa kuvattua kovin paljon. Et tulee varmaan aika action painotteinen video. Pitäis ostaa noita varaakkuja lisää. Virtapankki on vähän huono, kun sit ei voi tota mikrofonia kytkeä samaan aikaan. Tää piisaa jo. Ei pidä ahnehtia enempää. Tosi hyvä saalis tuli. Viimeinen paikka pelasti. Lähdetään rantaa päin ajelemaan. Ensi kerralla uudet kujet.